iltaa, hyvät katselijat. Lähetyksemme alkaa. Epäilemättä olemme uuden aikakauden, planetaarisen aikakauden kynnyksellä, ja lienee vain ajan kysymys, milloin ensimmäinen avaruuslaiva lähtee kohti kuuta. Suomessa ja maailmalla eletään vuonna 1957 toiveikkaissa tunnelmissa. Maassa on uusi presidentti, sotakorvaukset on maksettu ja ahkera töiden paiskiminen alkaa näkyä kansalaisten kukkaroissa. Vuonna 1954 saadaan pohjoismainen passivapaus, kun vielä autojen määrä lisääntyi hiljakseen ja tavaroitakin riittää länsivientiin asti. Varustamot Bure, Suomen höyrylaivaosakeyhtiö ja ruotsalainen Svea oivaltavat, että Suomen ja Ruotsin välille tarvittaisiin pian lisää laivoja. Olemme Suomen historian pyhällä maalla. Rannoilla, joilta kulttuurimme on tuhannen vuoden aikana levinnyt kautta maan. Niinpä Turussa perustetaan toukokuussa 1957 kolmen varustamon yhteinen tytäryhtiö Oy Siljavarustamo, AB Siljarederiet. Yhtiöllä on vanha, remontoitu alus vuodelta 1915. Siljaksi kastettu laiva alkaa ajaa Turku-Tukholma-väliä. Lähtö on aina jännittävä ja merkillisesti vapauttava. Meren lumous alkaa. Yhdensuuntainen matka maksaa 3800 markkaa. Nykyrahassa noin 86 euroa. Hytti on harvojen herkkua. Kansituoli saa riittää. Se ei haittaa. Kahvi tuoksuu ja jää kilisee grogilasissa. On ainakin 12 hyvää syytä matkustaa Ruotsiin Ruotsin laivoilla. Minusta on ihanaa, kun saa istua valmiiseen ruokapöytään. Minä tapaan jännittävää matkaseuraa. Musta tulee isona kapteeni. 4 lippua Tukholmaan, Ruotsin laivoilla. Tutut, turvalliset Ruotsin laivat. 1960-luvun alussa Silja saa Turku-Norrtälje-linjalleen ensimmäiset oikeat autolautat, Skandian ja Nordian. Kesäisenä päivänä tapaamme ensimmäisen lähtevän laivan Turusta. Se edustaa uutta nykyajan turismin mukaista laivatyyppiä, autolauttaa. Niissä on elokuvat, kampaamo, sauna ja leikkihuone. Saattaapa joku joutua tutustumaan putkaankin. Kaikki tilat ovat avoinna kaikille. Tämä avara-ajattelu sopii lyhenevien hameiden ja pitenevien hiusten vuosikymmenelle. Matkan huippuhetki on lounas voileipäpöydästä, jossa moni suomalainen kohtaa ensimmäisen katkarapunsa. Merimatkaan kuuluu aina hyvä ateria. Onhan meri-ilma terveen ruokahalun verraton virittäjä. 60-luvun loppupuolella kuvit ja herkut houkuttelevatkin laivamatkalle yhä useampia. Merimatkan perspektiivit ovat monipuolisia. Yllätys ja nautinto seuraa toistaan. Ruotsalaisia houkuttaa etenkin halpa suomalainen liha. Filee-ostokset pakataan paluumatkaksi kylmälokeroihin. Kyytipojat ostetaan verovapaasta valintamyymälästä. Sekin on huvia. Pääsee itse koskettelemaan pulloja, eikä tarvitse jännittää vieraskielisten nimien lausumista. Moni sen sijaan jännittää isompia asioita. Taskussa on vain menolippu ja edessä uusi elämä Ruotsissa. Jospa sieltä löytyisi työtä ja parempi tulevaisuus. Laivassa voi tosiaan kuin aitiopaikalta seurata kylien, kesähuviloiden ja asumattoman saaristoluonnon esimarssia. Väkevä vastakohta Tukholman miljoonakaupungin nopeasti sykkivälle valtimolle. Ja pian levittäytyy eteen vieras metropoli kuin satujen toivekaupunki. Jos on tarpeetonta liikuntaa kaipaava nuori ihminen, on diskoissa valinnan varaa. Niitä on viime aikoina syntynyt lähes 40.
70-luvulla Silja löytää puolivahingossa kaksi aarretta. Vuonna 1970 keksitään yhtiön tunnukseksi hylje. Toinen onnenkantamoinen sattuu mainosmusiikkia etsittäessä. Kuunnellaan lukuisia kappaleita. Kerrotaan, että valituksi tulee lopulta ranskalaisen Francis Leen sävellys elokuvasta Mies ja nainen, koska se on halvin. Kun arkipäivän paine kasvaa liian kovaksi, lähde Siljalainin valkoisella laivalla, Tukholmaan ja takaisin. Se helpottaa. Monet tämän päivän laivamatkan itsestäänselvyydet kehitetään 70- ja 80-luvuilla. Matkustaja saa pitää saman hytin meno- ja paluumatkalla. Kokousmatkat syntyvät. Tarjolle tulee hotellipaketteja Helsingistä, Turusta, Tukholmasta ja kauempaakin. A la carte -ruokailu tulee voileipäpöydän rinnalle. Kyllä mä sanoisin, että ruoka on monille ihmisille varmasti tärkein osa matkaa. Ja tiedän, että monet tai suurin osa meidän matkustajista hakee jotain ekstraa, jotain sellaista, mitä Suomesta ei joka päivä saa. Laivoilla esiintyy kuuluisia tähtiä. Ladies and gentlemen, Davis and Harvey! Brasilian karnevaali, vielä uudestaan, jos me ratkaisen saa. Ne pienet ja näyttää sulle tien sen satumaailmaan. Voimme siellä kaikki huomen peittää, lähtöä joukkoon kahden vain. Laivamatka on muuttunut risteilyksi, jossa on suuren maailman makua. 90-luvulla Silja Line tuo Helsingin linjalle kaksi ennennäkemätöntä alusta, Serenadin ja Symphonin. Itämeren ensimmäinen loistoristeilijä, Silja Serenade. Niiden keskellä kulkee 140 metriä pitkä Promenade-kävelykatu, jonka varrella ovat ravintolat ja kaupat. Fantastinen laiva. He is a gambler, and he is a gentleman, but they both love Silja. Romantic moments, adventures, passion, and true love. This and many other stories. When Silja goes Hollywood. On kulunut 50 vuotta Siljan perustamissopimuksesta. Moni asia on muuttunut. Aluksia on soviteltu reittien ja matkustajien tarpeisiin. On kehitetty risteilyelämyksiä joka makuun. Omistajaksi on tullut Tallink Group AS. Jos sä saisit ihan itse päättää, niin millaiselle risteilylle sä lähtisit? Mä lähtisin sellaiselle. Saa syödä niin paljon kakkua ja jatskia karkkiin, kun haluu risteilylle. Mutta laivamatkan ilo, ja ilo jo sen odottamisesta, on sama kuin vuonna 1957. Meri on edelleen sininen, ja kauneimmat laivat valkoisia.